Tervetuloa takaisin Putouksen pariin. Mainoskatkon aikana Hybridi-TVn katsojat saivat äänestää, että näemmekö me seuraavaksi lastensarjan Telepapit vaiko meidän fantasiasarja-trilogiamme päätösjakson. Kansa on puhunut ja voittajaksi selviytyi äärimmäisen tiukan äänestyksen jälkeen. Keltainen joukkue! Se on juuri näin. Se on juurikin näin. Rakkaat ystävät, seuraavaksi me menemme katsomaan Telepapit-nimistä ohjelmaa ja Telepappilandiassa jotain on hukassa. Tuokio. Telepappi tuokio. Minä olen Piivi Paavi ja lempiesineeni on Piivi Paavi Sauva. Mutta missä on Piivi Paavi Sauva? Missä on Piivi Paavi Sauva? Missä on Piivi Paavin Sauva? Missä on Piivi Paavin Sauva? Onko Piivi Paavin Sauva kukkulan takana? Ei ole! Kyllä se on siellä, kukkulan takana. Ei ole! Nyt telepapit ottaa silmän käteen ja etsii. Se on siellä kukkulan takana. Missä on Piivi Paavin Sauva? No jos studio-ohjaaja voisi auttaa ja etsitään yhdessä Piivi Paavin Sauva, se on siellä kukkulan takana. Studio-ohjaajalla oli Piivi Paavin Sauva. Iso hali! Nyt on telepappien nukkumaan meno aika. Aurinko laskee ja telepapit menevät nukkumaan. Paimen haluaa pappileipää. Ei, nyt ei syödä mitään pappileipää, kun telepapit laittaa pään tyynyyn. Ei laita päätä tyynyyn. Hyvää yötä telepapit. Ei.